Mä oon Vesa Vahtila ja mä oon töissä tuossa Planmed Oy:ssä mekaniikkasuunnittelijana tuotekehitysosastolla. Käytännön työssä mä teen suunnittelutöitä. Sen lisäksi mä toimin tuotekehitysprojekteissa projektipäällikkö. Projektipäällikön hommissa, projektihallinnassa tarvitaan sellaista ihmisten kanssa toimeentuloa ja sellaista selkeää ajattelua ja ongelmanratkaisemistaitoa. Pitää osata nähdä se, mitä pitää huomenna tehdä ja mieluummin jo vähän pidemmällekin. Mekaniikkasuunnittelijan tehtävät on semmoisia mekaanisten ongelmien ratkaisuja, että tiedetään joku haluttu toiminto ja sitten koetaan suunnitella mekanismi tai osa kokonaisuus, millä se pystytään sitten toteuttamaan. Toimintat 3D-mallinnusta ja sitten koneenpiirustusten tekoa, rotoilua ja testausta. Meidän tuotteilla saa 3D-kuvia, mitkä parantaa sitä kuvan diagnostista arvoa monessa kohtaa verrattuna perinteiseen 2D-kuvaan. Se on kuvaamisen nykyaikaa. Helpottaa diagnosointia joissain tilanteissa ja potilas saa varmemmin oikeaa hoitoa. Konetekniikan opiskelussa olisi se tosi hyvä puoli, että sain melko vapaasti valita, että minkälaisten tuotteiden pariin sitä hakeutuu suunnittelutöihin. Monille ei tule välttämättä mieleen, että lähes kaikki fyysiset esineet, mitä tässä maailmassa valmistetaan, niin on kuitenkin mekaniikkasuunnittelijan kynästä lähtenyt. Eikä ole pakko hakeutua suunnittelutöihinkään. Diplomi-insinöörin tutkinnolla voi tehdä hyvin monenlaisia asioita.